nämä kaksi totuutta, niin huomaa, että terve maailma on onnellinen maailma, eli paratiisi, ja että se välttämättä toimii paremmin kuin mikään rikkinäinen maailma, eli mikään muunlainen maailma, koska luonnonvalinnan valossa kun katsoo, niin mikä tahansa muu vaihtoehto on terveeseen maailmaan nähden kilpailussa hävinnyt, eli huonompi vaihtoehto, rikkinäinen siis jossain mielessä. Se, mikä ihmisiä yleensä tässä ihmetyttää, on keinotekoisuuksien rooli, että onko ne muuttanut tilannetta mitenkään, mutta ihmisluonto on pysynyt samana ja samoin kaiken elollisen luonto on pysynyt samana. Että tämä toimintaperiaatteen osalta elollinen luonto ei ole muuttunut mihinkään eikä ihminen ole muuttunut mihinkään. Mutta sitten toisaalta keinotekoisuudet on uusi tekijä, joka on niin kuin ikään kuin uusi kilpailustrategia evoluution kuluessa. Ja sen kanssa on niin kuin minkä tahansa muun uuden strategian kanssa, että se kannattaa käyttää hyödyksi, sikäli kun se kilpailu hyötyä tuo. Mutta se ei meinaa sitä, että vanhat strategiat, niin kuin silmät ja tunteet ja sosiaalisuus ja keho ja käytännössä toimiminen, niin olisi kadottanut hyödyllisyyttään minnekään. Ei myöskään luontosuhteen tärkeys ole kadonnut, vaan ne on vaan unohtunut siinä, kun on eletty teknologian kanssa liian tiiviisti, että laskettu tämän uuden kilpailustrategian varaan. Mutta sen kanssa on ihan niin kuin liian vahvojen hampaittenkin kanssa, että niin kuin vähitellen pilkka käy omaan nilkkaan, jos se unohtaa kaikki elämän muut puolet, niin syö oman pohjansa pois. Niinpä järkevin strategia on kehittää teknologiaa ja pitää nämä vanhat hyvät puolet, vahvat puolet kanssa, että uusi strategia yhdistettynä vanhoihin voittoisiin strategioihin niin on se paras vaihtoehto. Ja tästä syystä sitten modernissa kilpailussa niin pitäisi pärjätä terveen elämäntavoin, terve luontosuhte, tunteiden mukainen elämä. Tunteet tulee mukaan sitä kautta, että ne ohjaa meitä kohti onnea, eli onnen me saavutamme silloin, kun meillä on vaistatyydytys, täysin niin kuin ideaaliset luonnonvalinnan valossa, ideaaliset olosuhteet, ideaalinen elämäntapa, eli paras selviytymiskyky. Niin tunteet ohjaa kohti onnea ja poispäin katastrofeista, eli just sinne selviytymiskyvyn suuntaan, mihin pitäisi mennäkin. Niin sitä kautta tunteiden mukainen elämä on tosiaankin kannattavin. Toisaalta jos ajattelee tätä paratiisiajatusta sillä lailla, että terve maailma, jos olisi mitään muuta kuin paratiisi meille, niin silloin meidän tunteet pakottaisi, meidän vaistoluonto pakottaisi meidät vaihtamaan johonkin muuhun vaihtoehtoon. Ja siinä ei taas luonnonvalinnan valossa ole mitään järkeä, että jos terve maailma oli se paras vaihtoehto, eihän meidän kannata hylätä sitä. Mutta tässä on aika raadollinen näkökulma siihen, että minkä on terve, koska terve pitää olla lujalla pohjalla tulevaisuus, ja jos siinä osoittautunut, että teknologian kanssa pärjätään paremmin kuin ilman teknologiaa, niin silloin pitää se teknologiastrategia myös kehittää. Eli pitää olla tämä maapäällinen paratiisi, tämä terve maailma plus teknologia, se on se voittoisin strategia. Jos sitten mietitään, että mitä vaatimuksia teknologia asettaa ihmiselle, niin se asettaa toimintakykyvaatimuksia. Että pitäisi olla skarppia ja jaksaa tehdä työtä, toisin sanoen olla motivoitunut ja hyvässä kunnossa älyllisesti. Ihminen on aika yhteenpunoutunut kokonaisuus niin, että se on hyvässä kunnossa silloin, kun se on niin kuin kaikin puolin elänyt tervettä elämää, ja motivoitunut se on silloin, kun tulevaisuus näyttää hyvältä ja sillä lailla toimien, että hyvät elinolosuhteet ja kaikki niin kuin ihmiselle sopii, niin kuin luonnolle sopii. Eli tämä teknologian ihmiselle asettamat vaatimukset, niin ne on samat kuin nämä luonnonvalinnan kuluessa ihmiselle tulleet vaatimukset, eli tämän tulevaisuuden selviytymisen turvaaminen, joka käytään terveen maailman, terveiden elämäntapojen tavoitteiden kautta, josta osa on toki moraali ja tunteiden mukainen elämä. Että tässä pitää hyvin tiukkaan katsoa, mitä se maailman terveys tarkoittaa. Että se tarkoittaa ihan kaiken terveyttä ja kaiken huonon karsimista pois. Et sen takia on olemassa kärsimystä, että me saataisiin se
ympärys vaan luo kuvan maailmasta, että se ei sinällään ohjaa meitä mihinkään. Et jos meillä ei ole tavoitteita, niin sitten ei tiedä mitä käy. Mutta tavoitteitahan tulee sitä kautta, että joko sä tiput pois kilpailusta, jos sä et tee yhtään mitään, tai sitten sulla se, että sulla on ylipäätään joku tavoite, niin asettaa sulle tavoitteeksi toimintakyvyn sen tavoitteen saavuttamisessa. Ja jos sulla vähintään se tavoite, että sä säilyt jatkossa tavoittelemassa sitä sun tavoitetta, että sä oot olemassa jatkossa, niin se tuo tämän selviytymiskykytavoitteen. Ja parhaiten on selvinnyt ne, joilla ei oikeastaan sitten muuta tavoitetta olekaan kuin tämä toiminnan turvaaminen tulevaisuudessa. Tai nämä on niin kuin punoutunut sellaiseksi yhdeksi kokonaisuudeksi. Että paras selviytymiskyky tehtävässä kuin tehtävässä on se meidän tavoite, mikä on siis tämä terve maailma, maanpäällinen paratiisi. Mutta sitten, että mikä oikeastaan on tervettä, niin se terveyden vaaliminen on tervettä, moraalin vaaliminen on tervettä. Mutta esimerkiksi kilpailussa ei ole tervettä olla lyhytnäköinen ja katsoa vain yhden strategian kannalta, vaan tarvitaan sitä variaatiota, niitä monia mahdollisuuksia, jotka mahdollistuu sen, että luonnonvalinnan tyyppisellä mekanismilla ja oppimisen kautta voidaan hyvin nopeasti sopeutua uusiin olosuhteisiin. Sen takia ihmisyhteisössä on hyvä on hyvin erilaisilla vahvuuksilla varustettuja ihmisiä, eri luonteisia, eri tyyppisiä, erilaisuuntautuneita ihmisiä, joista sitten joukosta löytyy niitä, jotka osaa kuhunkin sopeutua. Ja niin tietysti laajemmin kaikki eläinlajien kirjoja sillä lailla on hyvä olla olemassa, että hyvä kilpailu niin ei tiputa sitä kaikkea pois, että ihmisluonnossa on niin kuin myös joku sellainen oikeudenmukaisuuden arvostus, mikä on hyvin tärkeää sen kannalta, että saataisiin parhaat järjestelyt. Et moraali tässä mielessä tarkoittaa, että ollaan ensisijaisesti oikeudenmukaisia ja vastuuntuntoisia, katsotaan kokonaisuuden kannalta. Laumapelaaminen